Janita, No. ootko sä ajatellut, että sä sheivailisit vähän? No mä oon siis sheivannut. Ei mulla pyllykarvakaan niissä. Milloin sä oot sheivata sun naamat? En mä tiedä, mä ajattelin ehkä ensi viikkoa. Mä ajattelin, että tsetset on partaa. Mitä? Tsetset on partaa. Kun niin pojat tykkää siitä, niin kato kun ottaa takapäin, niin voi vetää samalla. Se on vähän kuin vettää lehmää. Pojat tykkää nyt lehmiä. Mitä? Siis tiedätkö mitä lähtee, on niin tykkäsenään, niin kun voi vetää silleen. Tulee ihan kotosauva. Mutta mitäs pojat on reagoinut sun tisseihin, kun sulla on aika olemattomat? No siis ei se haittaa, ne vaan aina vedetään mun nänniin niin pitkälle, että se on Onko sulla koskaan sitten ollut vaikeuksia silleen, että jos oot niinku kompastunut sun nänneihin? Ei. Mä aina kierrän nilkan ympärille. Minkälaisista miehistä sä pidät? No siis se on ihan sama. Tuohan se on iso, ainakin sieltä. No. Mieluiten silleen iso, vähän niinku leveä suunnassa, että niinku maha on mun seläpäällä ja Se on kiva, kun... silleen, että pussit hakkaa leukaa, kun ottaa takapäin. Koita pysyä vakavana tähän haastattelun kanssa. Sitä anteeksi, joo. Mä haluan tietää millaisia Tuota noin- unia töitä. Mikä se olitkaan niinku ammatilta? Varastorunkari. Ei, kun siis varastomies. Joo. No, miten sun vanhemmat on suhtautunut näihin erottisiin kuviin, mitä on niinku liikoskellut internetissä? Ei siis, ne on ihan positiivisia tuulella. Niistä mieltä hyvä, että jos kerrankin meidän suusta pääsee julkisuuteen. Ja niistä Joo. on positiivista. Mä nuustin lehmää perseeseen jossain nettisivuilla, niin Joo. se on ihan... No mitäs sitten, kun susta on myös sä oot tämmönen kohujulkis, eli sulla on tässä salarakas. Niin Vai ole vai? Kyllä minä alkoin tästä itse julkisena. Et niinku enemmänkin julkirakas sitten, niin Joo, mitäs ei. poliitikkoja sinä olet tässä ainakin Martti Ahtisaari on ollut. No se on niin ihana, kun se pötsi tulee niin selän päälle. Että, Joo. Siis Martti on ihan... Siis hän on hellä rakastaja. Martti on niin kevyt. Ootko ajatellut niinku minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sinulla sitten on, että No, kansainvälisille markkinoille? Ei, meidän saattaa nämä kaikki oikeuteen, kun saa naimisiin mentyä ja vedän se rahat pois ja vähän Jamaikalle. Joo. Sitten No- minä myy persettä siellä rattapareille. Ja... Joo. No haluatko vielä antaa jotain muuta En mieti. vapaita kommentteja? Mihin vittuun tämä haastattelu menee? Tää menee ihan mun kannattavalle koneelleen ja internettiin levitykseen. Eihän siinä sitten vittuakaan. Joo. Toivon mukaan ihmiset nauttivat tästä.